Mukavaa iltapäivää ja tervetuloa Fimean kyberturvallisuuswebinaariin. Minun nimeni on Susanna Peltoniemi ja toimin Fimean vastuualueen johtajana. Tässä on meidän tämän iltapäivän ohjelma. Me aloitellaan lainsäädännön ja sen tilanteen katsauksella ja sen jälkeen tulee enemmän käytännön asioita, kuten kybermittaria ja vastauksia ennakkokysymyksiin. Kahvitauon jälkeen on enemmän sitten näitä lainsäädännön velvoitteita toimijoille ja niitä käsitellään tarkemmin. Mutta mikäs meidän kyberturvallisuuswebinaarin tavoite olikaan? Me halutaan jakaa teille tietoa, ohjata ja neuvoa tästä uudesta lainsäädännöstä. Ja kun miettii koko lainsäädännön periaatetta ja miksi se on tehty, niin taustalla on se, että meidän täytyy parantaa kyberturvallisuuden tasoa ja parantaa sitä, että miten me selvitään tässä nykyisessä toimintaympäristössä. Ja tämä webinaari on osa sitä toimintaa, mitä Fimea tekee teidän tueksi, eli jaamme tietoa, ohjataan, neuvotaan ja myös sitten käytännössä valvotaan tällä toimialalla kyberturvallisuutta. Sitten ohjeita webinaaripäivään. Meillä on täällä viestiseinä, eli moderoitu chatti. Me toivotaan sinne paljon hyviä kysymyksiä, eli mitä teille tulee mieleen ja mihin me voidaan vastata ja antaa tietoa. Ja jos ei kaikkiin ehditä vastata tässä iltapäivän aikana, niin vastaukset löytyy Fimean verkkosivuilta jälkikäteen. Nämä webinaari-esitysmateriaalit tullaan julkaisemaan PDF-nä verkkosivuilla ja myös tämä tallenne julkaistaan Fimean YouTube-kanavalla. Eli ei tarvitse kaikkia kirjoittaa nyt muistiin, vaan näihin materiaaleihin pääsee myöhemmin sitten palaamaan. Mutta sitten siirrytään itse asiaan. Kiitos minun puolestani ja oikein mukavaa webinaari-iltapäivää. Moi kaikille! Hienoa olla täällä tänään iltapäivällä esiintymässä teille. Mun nimi on Piiraisen Antti Ville. Mä toimin ylitarkastajana Fimeassa. Tässä on mun kollegani. Hei kaikille ja tervetuloa mukaan. Minä olen Noora Allonen ja toimin ylitarkastajana lääkinnällisten laitteiden markkinavalvonnassa. Me kerrotaan teille seuraavaksi tästä kyberturvallisuuslaista yleisesti ja sen tilanteesta. No miksi tämä kyberturvallisuus on Suomessa tärkeää? Suomihan on yksi maailman turvallisimmista maista. Itse asiassa Suomi on maailman 10. turvallisin maa tämmöisen Global Peace Indexin mukaan. Suomessa osa ihmisistä saattaa jättää auton ovet auki ja jopa sen auton käyntiin, kun he käy kaupassa. Asuntojen ulko-ovia ei lukita. Suojelupoliisin päällikkö liikkuu ilman turvaa Suomessa kaduilla ja pystyy harrastamaan ihan normaalisti asioita. Presidentin tai ministerit saattaa nähdä lenkkipolulla. Suomi on lähtökohtaisesti erittäin turvallinen yhteiskunta. Kyberturvallisuus on kuitenkin sellainen asia, että nämä meidän rajat ei suojele meitä näiltä kyberuhilta. Sen takia lainsäätäjä on lanseerannut NIS2-direktiivin ja sitä kautta kyberturvallisuuslain, että nämä kyberuhat pystyttäisiin välttämään myös täällä Suomessa. Kyberturvallisuuslaki astui voimaan tämän vuoden huhtikuussa ja se toimeenpanee EU:n NIS2-direktiivin. Fimean webinaarissa viime vuonna 2024 joulukuussa saatavilla oli hallituksen esitys tulevasta laista ja nyt tällä hetkellä meillä on voimassa oleva kansallinen laki kyberturvallisuudesta. Tavoitteena laissa on yhtenäinen ja korkea kyberturvallisuuden taso koko EU:n alueella. Sääntelyä sovelletaan yhteiskunnan kriittisiin toimijoihin ja sääntelyn kohteena olevat organisaatiot ovat lain perusteella joko keskeisiä tai tärkeitä, riippuen koosta, toimialasta ja toiminnan kriittisyydestä. Yhteenvetona laaja-alainen yhtenäinen valvonta sekä viranomaisyhteistyö valvonnassa ja Traficomin kanssa ovat lain keskiössä. Valvonta toteutetaan sektorikohtaisesti ja sektorikohtaiset valvovat viranomaiset valvoo lakia oman ydintoimialansa valvonnan ohella.
Fimean valvonnan piiriin kuuluvia toimijoita ovat terveyden ja valmistuksen toimialoilta, niin kuin muuhunkin Fimean valvontaan kuuluvat lääkeaineita ja lääkkeitä valmistavat toimijat, lääkkeiden tutkimusta ja kehitystä harjoittavat toimijat, veripalvelulaitokset sekä apteekit ja terveydenhuollon ammattihenkilöinä lääkkeitä tai lääkinnällisiä laitteita toimittavat toimijat. Lisäksi lain piiriin kuuluvat lääkinnällisiä laitteita sekä in vitro-diagnostiikan laitteita valmistavat toimijat. Kuten Noora tuossa äsken kertokin, niin Fimealla on valvonnassaan paljon toimijoita terveys- ja valmistussektoreilta, mutta sitten me ollaan myös rajattu tätä meidän valvontavastuuta siten, että Fimea ei valvo seuraavia toimijoita kyberturvallisuuslain velvoitteisiin liittyen. Siellä on sairaala-apteekit, siellä on lääkinnällisten laitteiden maahantuojat ja jakelijat, yksilölliseen käyttöön valmistavat lääkinnällisten laitteiden toimijat, esimerkiksi piilolinssit on tämän tyyppinen alue, ja sitten on myöskin omavalmistus. Siellä on terveydenhuollon yksiköiden omavalmistukseen valmistetut tuotteet, eivät tuo velvoitetta tähän kyberturvallisuuteen liittyen. Valvira valvoo ainakin sairaala-apteekkeja ja sitten tätä omavalmistusta. Jos teillä on näihin aiheisiin liittyviä kysymyksiä, niin Fimealla on erinomainen portaali meidän nettisivulla, mitä kautta pääsee tutustumaan aiheeseen paremmin. Eli fimea.fi nettisivujen kautta. Siellä vasemmalla on palkki, mistä löytyy kohta valvonta, ja sen alla on kyberturvallisuuden valvontaosio. Sivulta löytyy myös usein kysymykset-osio, ja se osio löytyy tämän kyberturvallisuuden valvonnan alta. Siinä samassa osiossa on myöskin tämmöinen kyberturvallisuuden arviointityökalu, jolla toimija voi varmistaa sen, kuuluuko tämän lain velvoitteiden piiriin. Mikäli et löydä vastauksia kysymyksiisi näistä edellisistä kanavista, niin voit aina lähettää meille sähköpostia sähköpostiosoitteeseen nis2-ser@fimea.fi. No, kuten tuossa aikaisemmin mainittiin, niin valvonta toteutetaan sektorikohtaisesti kyberturvallisuuslain osalta, joka tarkoittaa, että kyberturvallisuuslakia valvoo useampi valvova viranomainen Suomessa. Tämä tietysti tuo mukanaan yhteistyön tarpeen ja valvovat viranomaiset tekevätkin keskenään tiivistä yhteistyötä, jotta voidaan varmistua lain noudattaminen kaikilla sektoreilla samalla tavalla sekä myös jakamaan parhaita käytäntöjä. Traficom koordinoi kaikkien valvovien viranomaisten yhteistyötä ja Traficom toimittaa myös julkaisuja, kuten muun muassa suositus NIS2 valvoville viranomaisille ja kybermittari. Nämä ovat ensisijaisesti tarkoitettu valvovien viranomaisten käyttöön, mutta antavat myös hyviä käytännönläheisiä neuvoja, miten lain vaatimuksia voi toteuttaa. Osan toimijoiden kohdalla saattaa olla tilanne, että valvovia viranomaisia on toimialasta johtuen useampi. Mikäli näin on, kyberturvallisuuden valvonta hoidetaan yhteistyössä valvovien viranomaisten toimesta ja tällä saattaa olla merkitystä kyberturvapoikkeamien ilmoitustilanteessa ja tästä aiheesta kerrotaan vielä lisää tämän webinaari-iltapäivän tulevissa esityksissä. Tämän kansallisen yhteistyön lisäksi Fimea tekee yhteistyötä myös EU-tasolla muiden maiden lääkeviranomaisten kanssa NIS2-direktiiviin liittyen. Yhtenä lain velvoitteesta jokaiselle sen piiriin kuuluvalle toimijalle on ilmoittautua NIS2-toimijan luetteloon. Fimea on toteuttanut tämän omille valvottaville asiakkailleen sähköisen asiointipalvelun kautta.
ja jokainen toimija voi itse hoitaa tämän ilmoittautumisen. Mikäli tämä ilmoittautuminen halutaan siirtää tai valtuus halutaan siirtää yrityksen ulkopuolelle, suomi.fi kautta valtuutuspalvelusta tämä löytyy nimellä kyberturvallisuuteen liittyvien toimijatietojen ilmoittaminen. Tämä palvelu on uudistunut kesän 2025 aikana lain tultua voimaan, ja tämä mahdollistaa jokaisen toimijan itsenäisen käytön sekä myös tietojen päivittämisen tarvittaessa. Laki velvoittaa myös toki päivittämään, mikäli mahdollisia muutoksia tulee, viimeistään 2 viikon kuluessa muutosten tapahtuessa. Mikäli sitten toimija ei ilmoittaudu toimijaluetteloon, niin kyberturvallisuuslain velvoitteet koskevat kaikkia lain piiriin kuuluvia toimijoita tästä huolimatta. Kuten Noora tuossa äsken kertoi, niin valvovat viranomaiset tekevät paljon Suomessa yhteistyötä kyberturvallisuuden valvontaan liittyen. Traficom on julkaissut suosituksen valvoville viranomaisille, ja se on erinomainen paketti myös kaikille toimijoille kyberturvallisuuden riskienhallinnan suunnitteluun liittyen. Siihen suositukseen on koottu tietoa ja käytännön esimerkkejä siitä, millaisia toimenpiteitä laissa säädettyihin vaatimuksiin voi kuulua. Suosituksesta kuvataan myös erilaisia keinoja, joita valvova viranomainen voi harkintansa mukaan ja arvionsa mukaan käyttää ohjaus- ja valvontatehtävissä. Suosituksen tavoitteena on yhdenmukaistaa kansalliseen sääntelyyn liittyvää ohjausta, neuvontaa ja valvontaa. Tässä on esimerkki suosituksen kohdasta 10.3, eli palautustestaus ja varmuuskopioiden suojaaminen. Tässä suosituksessa tämä rakenne on aina samantyyppinen, eli siellä on tämä toteutusesimerkki, mikä näkyy tässä vasemmalla. Sitten on todennus, eli miten valvova viranomainen tarkastaa sitä asiaa tai todentaa, että se on hoidettu niin kuin pitäisi. Sitten siellä on perustelut kohta, jossa otetaan kantaa siihen, miksi se on tärkeää kyberturvallisuuteen liittyen. Sitten on viitteet alakohta, ja tämä viitteet kohta on siitä tosi hyvä, että tässä on viittaukset olemassa oleviin standardeihin ja ohjeistuksiin kyberturvallisuudesta. Sitten on myös työkalut-osio, josta seuraavaksi sitten asiantuntija KTK:lta kertoo lisää tästä kybermittarista, ja sitten on tämä julkisen puolen työkalu tässä myös mainittuna sitten, missä on nämä kyseiset kohdat sitten, että mihin tämä kyseinen suojaamis- tai suosituksen kohta liittyy. Ja tosiaan mitä tässä toteutusesimerkissä onkin, niin tässäkin kohdassa viitataan tähän perustason tietoturvakäytäntöihin, johon sitten taas tämä kyseinen esimerkki on tämmöinen lisätieto tai laajennusosa. Tämä suositus on kokonaisuudessaan noin 150 sivun kokoinen paketti, mutta sieltä tämä perustason tietoturvakäytännöt on paljon kevyempi, ja sitä suositellaan kaikille toimijoille luettavaksi ja ymmärrettäväksi sekä käytäntöön pantavaksi. No, koska kyberturvallisuuteen valmistautuminen on osaltaan toimijoille myös resurssikysymys, halusimme tähän webinaari-iltapäivään koota myös Euroopan komission avoimena olevat rahoitushaut. Rahoitushaut ovat jaettu tiettyihin kategorioihin, ja ensimmäisenä tässä kalvolla näkyy tekoälyyn perustuvien työkalujen ja palveluiden kehittämisen rahoitus. Tätä halutaan toki tukea, jotta tekoälypohjaisilla ratkaisuilla voidaan kehittää proaktiivista uhkien havainnointia, ehkäpä myös poikkeamien vastauksissa sekä uhkatietopalveluissa, joihin voidaan koota kyberturvallisuuden kokonaisvaltaista tietoa Euroopan alueelta. Seuraavana
kriteerinä on toimijan koko, eli pienille ja keskisuurille yrityksille suunnattu rahoitushaku, joka tähtää innovatiivisten ratkaisuiden käyttöönottoon, joka osaltaan on varmasti myös resurssikysymys. Kolmantena rahoitushakuna on julkisen sektorin rahoitushaku, ja tällä halutaan varmistaa erityisesti stressitestausta sekä simulaatiomahdollisuutta joko kansallisesti tai kansainvälisesti. Tähän hakukonsortioon voi osallistua myös muut kuin julkisen sektorin toimijat, mikäli löytyy hyvät perustelut tällaiselle tarpeelle. Haut ovat avautuneet lokakuussa ja hakuaika on vielä reilusti jäljellä aina tuonna 26. maaliskuun loppuun saakka. Yhteenvetona tästä ensimmäisestä esityksestä olisi hyvä muistaa ainakin seuraavat asiat. Eli tällä hetkellä kyberturvallisuuslaki ja NIS2-direktiivin mukaiset velvoitteet ovat Suomessa sen piiriin kuuluville toimijoille voimassa. Kyberturvallisuuslaista sekä tiedonhallintalaista voi tarkistaa, kuuluuko NIS2 toimijaksi, ja neuvoja voi aina kysyä myös tarvittaessa meiltä Fimealta. Kun on tunnistautunut kuuluvansa NIS2 toimijaksi, tulisi ilmoittautua viipymättä, ellei vielä ole tehnyt niin, toimijaluetteloon. Seuraavana kohtana on toki kyberturvariskien hallinnan toimintamalli, joka on varmasti isompi osuus. Ja lisätietoja, kuten tässä on mainittu, saa Traficomin suosituksesta riskienhallinnan toimenpiteille. Kannattaa myös tutustua merkittävien poikkeamien ilmoitusmenettelyyn jo etukäteen, jotta se on sitten sujuvaa tarpeen vaatiessa. Lisätietona voi toki tutustua myös suoraan EU:n NIS2-direktiiviin, joka on erilainen aikaisemmasta NIS-direktiivistä ja asettaa tiukemmat vaatimukset ja edellytykset kyberturvallisuudelle. Seuraavana puhujana meillä on vuorossa Traficomilta Harri Koivunen, ja hän kertoo lisää kybermittarista. Kiitos. Kiitos. Hei, minä olen Harri Koivunen ja työskentelen Liikenne- ja viestintävirasto Traficomin kyberturvallisuuskeskuksessa. Tänään kerron hiukan kybermittarista. Eli kuten tuossa edellisessä puheenvuorossa mainittiin, niin Traficom on tehnyt NIS2-suosituksen ja siellä on myöskin viittaukset kybermittariin, joka on tällainen kypsyysmalli, jonka avulla organisaatiot voivat arvioida oman toimintansa kyberturvallisuuden tasoa. Pyrin vastaamaan kysymyksiin, että miksi organisaatio ylipäätänsä tulisi lisätä ymmärrystä oman organisaationsa kyberturvallisuudesta ja sen tasosta ja mitä siihen oikeastaan kuuluu, miten arvioida kyberturvallisuuden nykytasoa ja kehitystarpeita sekä miten digitaalisen toimintaympäristön kyberturvallisuusriskit saadaan näkyviksi ja paremmin hallittua. Eli kyberturvallisuus sinällään kuuluu niin kuin normaalin muunkin riskienhallinnan piiriin. Tässä on ensimmäisenä pieni huonetaulu siitä, mitä on hyvä muistaa tietoturva- ja kyberturvallisuuden parissa. Eli tärkein tekohan on oikeastaan aloittaa siitä, että tiedostaa, mitkä yrityksen tai organisaation tuotannolliset kruununjalokivet on. Eli mikä on se kriittinen prosessi tai kriittinen toiminta, joka täytyy erityisesti suojata. Ja sitten miettiä, että mikä se niiden nykyinen kyberturvallisuuden taso on ja miten tätä voisi niin jatkossa kehittää. Ja tässä niin kuin varsinkin tässä kyberturvallisuuden tason määrittelyssä ja siinä kehittämisessä niin on hyvä esimerkiksi käyttää kybermittaria tai muita välineitä. Tämän jälkeen pitäisi riskiperustaisesti myös katsoa, että mitä kehitystoimenpiteitä tarvitaan ja toisaalta osoittaa, että organisaatio on myöskin nämä toimenpiteet onnistunut suorittamaan.
Toinen, mikä on hyvä muistaa, on se, että kyberturvallisuus ei ole pelkkää teknologiaa. Se on myös paljon ihmisten toimintaa ja hyvä organisaatiokulttuuri ohjaa vastuullista käyttäytymistä ja sitouttaa henkilöstöä. Myös johdon tuki ja esimerkki on niin kuin tässä kohtaa hyvin tärkeää, eli kun johto tukee kyberturvallisuutta ja kyberturvallisuutta toimintaa, niin myös se henkilöstökin ottaa sen enemmän omakseen ja alkaa käyttäytymään yhteisön normien ja standardin mukaisesti. Toisaalta myös laadukas tekeminen on sitä, että toimitaan oikein myös silloin, kun kukaan ei ole valvomassa. Riskiperustainen lähestymistapa, tämä on monella varmaan jo tuttu ja tästä tulee tuossa seuraavien puhujien aikana lisää. Emme tästä kovin pitkälle, mutta jokaisella teillä on kuitenkin hiukan omanlainen toimintaympäristö, omanlaiset prosessit, omanlaiset uhat, joten näiden toimenpiteiden pitää myöskin, jota esimerkiksi kybermittarilla katsotaan, niin olla sitten oikeassa suhteessa tähän teidän tarpeeseen. Ja mitä me yleensä ollaan havaittu kuitenkin Kyberturvallisuuskeskuksessa on se, että puutteet yleensä ihan perustason asioissa aiheuttavat edelleen valtaosan niistä poikkeamista, jotka meille raportoidaan. Tuossa meillä taitaa vielä tällä hetkellä olla esimerkkinä tuo Office 365-tilien murto, joka on aiheuttanut aika paljon töitä Kyberturvallisuuskeskukselle. Me on niin kuin jäljitetty ja autettu organisaatioita sitten suojautumaan. Ja tässä kohtaa on niin hyvä muistaa, että tuossakin on erilaisia kerroksia, joiden avulla organisaatio pystyy suojautumaan. Siellä on tekniset keinot. Ohjelma voi avustaa, että tämä on spämmiä tai voi suodattaa ne viestit. Sitten on ihmisten opastaminen. He ovat tietoisia erilaisista uhista, osaa epäillä asioita. Ja sitten osaa myös tarvittaessa toimia, jos esimerkiksi tällaisen organisaatio joutuu tällaisen huijauksen kohteeksi. Eli se menee läpi ja esimerkiksi tunnukset menevät rikollisille. Sitten pikkasen enemmän itse välineistöstä, eli miten arvioida itse sitä nykytasoa ja kehitystarpeita ja miten ne turvallisuusriskit saadaan näkyviksi ja paremmin hallittua. Tässä on usein ollut sen kyberturvallisuuden ongelmana on ollut se, että se on ollut niin IT:n oma harjoitus, IT-puoli vastaa siitä omasta puolestaan ja tietyllä tavalla niitä ei välttämättä ole integroitu aina esimerkiksi yleiseen organisaation riskien hallintaan. Kybermittari itsessään on tosiaan ilmainen työväline ja kypsyysmalli. Se ei ole niin kuin tietyllä tavalla, jos joku miettii standardien näkökulmasta, niin kybermittari on se väline, jolla mitataan sitä nykytasoa ja seurataan sitä kehitystä. Siinä on esimerkiksi samoja elementtejä, seurataan niin kuin, tai mitä on määritelty esimerkiksi ISO IEC 27000-sarjassa. Ja mutta sitten ajatus on se, että saadaan niin kuin vuorovaikutettua organisaatiossa järjestelmällisesti keskusteltua kyberturvallisuuteen liittyvistä aiheista ja saadaan sitten jonkinlainen yhteinen näkemys siitä, että missä ollaan. Käytännössä myöskin se auttaa sitten tietyllä tavalla tavoitteiden asettamisessa ja mahdollisesti myös oman tilanteen vertaamisessa alan yleiseen tasoon. Tässä on kybermittarin luottamusverkostosta ja miten tämän päivän aihe eli NIS2 tähän liittyy, niin on se, että se on ajatuksena se, että kyberturvallisuusaiheista pystyisi eri osapuolet puhumaan yhteisellä kielellä ja yhteisten käytäntöjen kautta. Ja sitten sillä tavalla niin kun saamme yhtenäisen niin tilanneymmärryksen siitä, että missä me kyberturvallisuuden osalta mennään ja mitä uhkia esimerkiksi on olemassa. Eli kasvatetaan sitä kyvykkyyttä vastata niihin uhkiin ja vastata niihin poikkeustilanteisiin, joita vielä mahdollisesti on olemassa.
ja joita organisaatiot kohtaavat. Tässä on pikkasen taustaa, ja tässä niin kuin näkyy aika lailla selkeästi myöskin se, että kyberturvallisuus on muutakin kuin tekniikkaa. Toki tässä on niin kuin aika paljon teknisiäkin aiheita, mutta myöskin niin kuin henkilöstön johtamista ja kehittämistä. Kybermittarin taustalla on siis alun perin Yhdysvaltain energiaviraston C2M2-malli, eli Cyber Security Capability Maturity Model, jossa on noin vaakarivin osiot, eli tuosta niin kuin aloitetaan tuosta omaisuuden muutoksen ja konfiguraation hallinnasta, ja siitä sitten sieltä löytyy käytännössä noin 10 aina tuonne kyberturvallisuuden hallintaan osiota, ja sitten sinne on luotu vähän tällainen erillinen kriittisten palvelujen suojaaminen osio. Ja nämä on niin kuin, jokainen on oma välilehtensä tuossa työvälineessä, ja näitä voi vaikka yksittäinkin soveltaa, jos haluaa esimerkiksi tarkastella juuri tätä riskienhallintaa, niin voi tarkastella niiden käytäntöjen kautta esimerkiksi samoja asioita, mitä niin kuin toisaalta lainsäädäntö tai NIS2-suositus niin määrittelee. Eli meillä on myös tarjolla toisaalta nämä ristiinviittaukset juurikin niin kuin sen NIS2-suosituksen kautta ja lainsäädännöstä periaatteessa kybermittarin eri tavoitteisiin. Eli ne osiot vielä jakaantuvat alatavoitteisiin. Pystysuorat palkit kuvastaa NISTin Cyber Security Frameworkia, sen kakkosversiota, joka on varmaankin monelle tuttu ja varmaan yksi ristiinviitatumpia viitekehyksiä maailmassa. Ja osa haluaa raportoinnin tässä muodossa, sekin onnistuu. Ja siihen tulee niin kuin valmiit raportit myös niin kuin tietyillä rajoitteilla tuosta kybermittarin sisältä. Eli voidaan katsoa myös niin kuin kyberturvallisuuden hallinnan näkökulmasta, tunnistamisen, suojautumisen, havainnoinnin, vasteen tai palautumisen näkökulmasta asioita. Ehkä tästä voisi sen sanoa, että mitä nyt aika usein nousee esille sellaisina asioina, mitä keskustellaan, just tuo riskienhallinnan parantaminen tällä hetkellä. Sitten puhutaan aika paljon henkilöstön jatkuvasta koulutuksesta ja kyberturvallisuustietoisuuden kehittämisestä. Ja paljon ollaan puhuttu tästä niin kuin toimittajaverkon eli kumppaniverkoston riskienhallinnasta ja tunnistetaan, että mistä me ollaan riippuvaisia ja toisaalta, että keneen meidän oma toimintamme vaikuttaa niin kuin tällaisessa häiriö- tai poikkeamatilanteessa. Sitten pikkasen siitä, että miten tällainen malli toimii ja mihin olisi niin kuin tarkoitus, mitä olisi tarkoitus tavoitella. Niin on yleensä tällaisessa kypsyysmallissa se ajatus on sellainen, että se vaikeutuu ylöspäin mennessä. Eli niitä portaita voi olla niin kuin 4-5-6 riippuen mallista. Tässä mallissa nyt on käytännössä 4 eri porrasta, jossa tuo alin porras on käytännössä sellainen, että toivottavasti yhdenkään organisaation Suomessa näe olevan niin kuin täysin tuolla tasolla kaikissa kysymyksissä. Mutta ykköstasolla pitää on perussääntönä se, että organisaatio toteuttaa käytäntöjä tapauskohtaisesti ja tekeminen ei ole säännöllistä. Mä oon tehnyt itse tuolla tuon suosituksen pohjalta kybermittarista niin kuin suoran viittauksen niistä 9. pykälän perustason käytännöistä. Ja jos niin kuin sitä lähtee sieltä purkamaan, niin niistä useimmat niistä käytännöistä sijoittuu joko tuolle tasolle 1 tai 2. Eli organisaatiolla useimmiten on vaatimuksena, että meillä on dokumentoidut, säännöllisesti toistettavat ja ylläpitävät kyberturvallisuuden hallinnan mallit, vastuut ja valtuudet. Niin silloin ollaan jo todella pitkällä. Että sitten tuo 3. taso riskilähtöinen, niin olen muutamia aloja Suomessa tiedän, joissa organisaatiot pääsee myös tuolle tasolle, mutta
tässäkin niin pitää muistaa lähtökohtaisesti se, että välttämättä niin täytyy se oman organisaation lähtöisesti miettiä se taso, minne halutaan mennä. Ja tosiaan tässä nykyisessä mallissa, mikä on saatavilla ja mistä saatte tietoa meidän sivuilta tarkemmin, niin siellä on käytäntöjä eri kypsyystasoille tarjolla. Tuossa on yksi lyhyt tai pieni esimerkki siitä, miten se rakentuu. Eli siellä on se osio, on se välilehti ja sitten on tavoitteet, joita on kaiken kaikkiaan 46, josta osa on noita niin sanottuja hallintatoimia ja sitten käytäntöjä, jotka muodostaa tietyllä tavalla myöskin kehityspolkuja tämän niin kuin toiminnan kehittämistä varten. Kehityspolkuja taisi olla itse asiassa noin 70 ja niistä noista käytännössä taisi olla lähemmäs 300 kuulu niihin, nämä on niin kuin tosiaan se pohja. Ja käytännöt siis edustaa tyypillisiä hyväksi havaittuja kyberturvallisuuden menettelytapoja. Ja tärkeää niin kuin tällaisessa arvioinnissa on se, että täyttää tuon evidenssin. Eli suositellaan niin kuin tekemään tätä kypsyysarviointia niin kuin osana organisaation pidempiaikaista seurantaa ja toisaalta syötteenä esimerkiksi riskienhallinnalle sillä ajatuksella, että organisaatio ymmärtää, että minkälaiset kyvykkyydet sillä on vastata kyberturvallisuusuhkiin ja tehdä sitä riskienhallintaa. Jos esimerkiksi tarvitaan niin kuin tehdä laajempia riskienhallintatoimia, niin se voi olla, että se löytyy täältä niin kuin kybermittarin puolelta niin uutena käytäntönä, jossain kehityspolussa tai seuraavan tason käytäntönä. Ja tuossa nyt tunnistetaan seuraavien esitysten aikana myöskin muutamia asetuksia tai standardeja, jotka on teillä niin kuin toimialakohtaisia, jotka määrittää tietyllä tavalla sen toimialan sääntelyn tai ne hyvät käytännöt, joita teillä niin kuin perustasolla pitäisi niin kuin noudattaa. Mutta kuten sanoin, niin tuo evidenssi on niin kuin tärkeää ja varsinkin kohta mennään tuohon, että ketä organisaatiossa pitää mukana, niin se on hyvä niin kuin jälkikäteen ja seuraavalla kerralla sitten verrata tuon kommenttien perusteella, eli tuon evidenssin perusteella, että mitä on ne viime kerralla ajateltu ja sitten se, että minne meidän pitäisi niin kuin tietyllä tavalla mennä. Sitten mä lyhyesti siitä ajatuksesta, että minkä takia kyberturvallisuus ei ole tällainen niin kuin pelkästään IT-asia. Siellä sponsori täytyy olla mieluusti tai saisi olla mieluusti johtoryhmästä, mieluusti esimerkiksi liiketoiminnan omistaja ja arvioinnin vetäjä useimmiten on joko ulkoinen avustava konsulttitaho tai organisaation sisäinen henkilö, joka pystyy sitten käymään näitä eri osioita asiantuntijoiden kanssa läpi. Tämä on niin kuin sinällään kannattaa ottaa erilaisia asiantuntijoita mukaan, koska ne voivat tuoda niin kuin omaa osaamista eri liiketoiminta-alueilta ja vaikka henkilöstöhallinnolta, jotta saadaan erilaisia näkemyksiä itse tuohon arviointiin. Ja tulee niin kuin erilaisia, kaikki näkökulmat sinällään huomioitua. Eli juurikin, että käytä tiimiä, varmistaa, että kysymyksiin vastaa ryhmä ihmisiä, joilla on sitä osaamista siitä aihealueesta, jotta saadaan ne näkemykset esiin. Sitten on tämä arvioi objektiivisesti. Tässä on tietyllä tavalla aina kypsyysmalleissa tiettyjä haasteita, koska jokaista vastausta tulisi tietyllä tavalla faktojen perusteella miettiä. Ja sitten se, että mikä se toisaalta on se referenssitaso. Sitten tarkistetaan vähän priorisointia, eli sen arvioinnin osalta sen jälkeen, kun tehdään analyysiä, niin kannattaa faktojen perustuen tai arvion perustuen miettiä, että ne resurssit todella menee sinne, missä on niitä suurimpia riskejä ja kehittämistarpeita. Ja sitten päivittää säännöllisesti. Mä en suosittele kybermittaria tai vastaavia työkaluja niin kuin sellaiseksi kertaharjoitukseksi, että katsotaan, että onko vaatimuksen mukainen tai muu, vaan että se hyödyttäisi niin sitä organisaatiota jatkossakin ja integroitaisiin paremmin niin osaksi sitä toimintaa. Tässä on yksi esimerkki sellaista visualisoinnista, jonka avulla niin tässä näkymässä
näkee niin kuin oikeastaan koko kybermittarin sisällön, miten se näkyy raporttina ja siihen pystyy tarvittaessa lisäämään myös aikaisempia arviointikertoja mukaan. Tässä on vielä lyhyesti, että minkä takia kypsyysarviointia tehdään. Eli tästä nostan vielä sen, että tarkoitus on se, että meillä on toistettavissa oleva arviointimalli, jota pystyy niin kuin vertaamaan edellisiin. Ja toisaalta jotkut tekee sen niin kuin vaatimuksenmukaisuuden tarkistamiseksi. Mutta sitten on myöskin muistettava, että toimiala- ja yrityskohtainen tulkinta pitää ottaa niin kuin huomioon. Ja tässä on niin kuin esimerkkinä viime aikoina havaittu, että muutamilla toimialoilla että tulokset on jopa laskeneet nyt viime vuosina, koska ollaan havaittu, että se kypsyystaso, mitä tämä uhkaympäristön muutos edellyttää organisaatioilta, niin on niin kuin tietyllä tavalla kasvanut ja organisaatiot on nähnyt, että he eivät ole vielä riittävällä tasolla, jolloin kypsyysmittauksessa arvioinnit voi mennä myöskin alaspäin sen mukaan, että mitä tilanne näyttää. Ristiviittauksesta vielä lyhyesti. Eli kuten sanottu, ristiviittauksia on suositukseen, on lakiin, on standardiin, kriteeristöihin. Kaikkien noiden kanssa kannattaa olla tietyllä tavalla varovaisia, koska keskenään ristiviitatut kohdat voivat vähän erota sen mukaan, että minkä laajuisia ne ovat tai etteivät ne välttämättä ole samansisältöisiä, mutta ne silti auttaa niin kuin löytämään niitä ratkaisuja ja eri välineiden välillä. Niitä kannattaa hyödyntää, että niitä aika liuta tuolla NIS2-suosituksenkin ohessa tarjolla. Tuossa viimeinen slaidi, eli tässä on koosteena oikeastaan Kyberturvallisuuskeskuksen palvelut. Ne on lähtökohtaisesti melkein kaikki on niin kuin ilmaisia ja kaikkien asiakkaiden käytössä. Tuossa keskiössä on niin kuin NISTin CSF-mallin ne osa-alueet ja sitten voi vähän katsoa ehkä värityksen mukaan, että mille eri osa-alueille tiettyjä palveluita on ajateltu. Tuossa oli nuo rahoitustuetkin, joita puhuttiin edellisessä osiossa, niin nekin on, meiltä saa näihin rahoituksien hakuunkin omaa tukea. Ja sitten toki ehkä se tunnetuin, eli meidän poikkeamahallinnan tuki, eli CERT-toiminto, niin on apuna niissä tilanteissa, kun teillä on kyberturvallisuuden poikkeama meneillään. Ja käsitellään myös sitten näitä NIS2-poikkeamissa ollaan mukana myös auttamassa. Se oli minun osuus tällä kertaa. Kiitoksia ja ollaan yhteydessä. Seuraavana osiona webinaarissa käsitellään vastaukset ennakkokysymyksiin. Antti-Ville, meille on tullut kysymys, miten lääketukkukaupat kuuluvat NIS2-lainsäädännön alle? Erinomainen kysymys. Lääketukkukaupat eivät kuulu kyberturvallisuuslain vaatimusten piiriin, mutta lääketukkukauppa saattaa tulla nimetyksi CER-toimijaksi. 17.7.2026 mennessä nimettävät CER-toimijat ovat myös kyberturvallisuuslain keskeisten toimijoiden velvoitteiden piirissä. Noora, mulla olisi seuraava kysymys sinulle. Eli tämä liittyy yrityksen vastuuhenkilöiden koulutukseen. Mikäli yrityksen johto on sijoittunut Suomen rajojen ulkopuolelle, miten heidän tulee perehtyä vastuisiinsa Suomen lainsäädännön osalta? Hyvä kysymys ja varmasti ajankohtainen monelle toimijalle. Fimea ei anna suoranaista koulutusohjelmaa tai vaatimuksia yrityksen johdolle. Kuitenkin kyberturvallisuuslain 10. pykälä johdon vastuukohdassa on määriteltynä yrityksen johdon vastuut ja johdon määritelmä. Toimijan johto vastaa kyberturvallisuutta koskevan riskienhallinnan toteuttamisen ja valvonnan järjestämisestä sekä hyväksyy kyberturvallisuutta koskevan riskienhallinnan toimintamallin ja valvoo sen toteuttamista. Toimijan johdolla tulee siis olla riittävä perehtyneisyys kyberturvallisuutta koskevaan riskienhallintaan. Tässä johdolla tarkoitetaan toimijan hallitusta, hallintoneuvostoa ja toimitusjohtajaa sekä muussa niihin rinnastettavissa asemassa olevaa, joka tosiasiallisesti johtaa toimijan toimintaa.
Toimijan johdon tulee myös hyväksyä kyberturvallisuuden riskienhallinnan toimintamalli sekä valvoa riskienhallinnan toteuttamista, resurssointia ja toimenpiteitä, riskiarvioiden ajantasaisuutta ja toimenpiteiden vaikuttavuutta. Toimijan johdolla tulisi niin ikään olla riittävä ja ajantasainen perehtyneisyys kyberturvallisuuden edellyttämään riskien hallintaan, mikä edellyttäisi perehtyneisyyden hankkimista joko kouluttautumalla tai muulla vastaavalla tavalla säännöllisin väliajoin. Osana 9. pykälän tarkoitettuja hallintotoimenpiteitä johto huolehtii myös henkilöstönsä kyberturvakoulutuksen järjestämisestä. Kiitos. Seuraavana kysymyksenä meille on tullut, mitä vaatimuksia kyberturvallisuuslaki tuo toimitusketjun osalta, jos osa toimitusketjusta on ulkoistettu? Hyvä kysymys. Toimija vastaa oman alihankintaverkostonsa laatuvaatimuksista ja myös kyberturvallisuusvaatimuksista. Fimea ei tarkasta toimijoiden alihankintaverkostoja, vaan niiden auditointi on toimijoiden vastuulla. NIS2-direktiivi ja kyberturvallisuuslaki korostaa toimitusketjujen turvallisuutta, johdon vastuun selkeyttämistä ja raportointivelvoitteen tiukentamista koko toimitusketjun osalta. Aivan minimissään perustason tietoturvavaatimukset tulisi olla kunnossa. Ja tosiaan tuossa, mitä aikaisemmin kerrottiin, niin tämä Traficomin ohjeistus NIS-valvovalle viranomaiselle, niin sieltä saa erinomaisia ohjeita luvusta 11 tähänkin liittyen. Kiitos kattavasta ja selkeästä vastauksesta. Noora, mulla olisi sulle kysymys, että miten kyberturvallisuuslain liikevaihtoa, taseen loppusummaa, työntekijämääriä koskevat vaatimukset, miten niitä sovelletaan? Huomioidaanko konserniyhtiöt, ja jos huomioidaan, niin missä tilanteissa ja mitkä yhtiöt huomioidaan? Tämä onkin varmaan vähän kompleksimpi kysymys ja yritämme vastata siihen yleisellä tasolla niin kuin tässä siihen pystymme vastaamaan. Ja mikäli toimijoilla on spesifejä kysymyksiä omaan toimialaansa liittyen, niin voi toki olla meihin yhteydessä tarkempien tietojen puitteissa. Vastauksena tähän kysymykseen sidosyritysten osalta noudatetaan samaa mallia kuin toimijan itsensä osalta. Koko edellytysten täyttymisessä otetaan huomioon toimijan koko toiminta, vaikka vain osa sen toiminnasta on liitteessä 1 tai 2 tarkoitettua toimintaa. Laskutapa, omistusyhteys ja sidosyritysten henkilöstömäärän ja rahamäärän arvon huomioimiselle ilmenee myös komission suosituksesta liitteen 6 artiklasta. Omistusyhteyksien osalta toimijan koko kriteerien arvioinnissa huomioidaan prosentuaalinen osuus omistusyhteysyritysten luvuista ja sidosyritysten osalta 100%. Eli jos esimerkkinä yritykset A ja B ovat molemmat yrityksen X sidosyrityksiä, lasketaan X koko laskemalla yhteen X:n, A:n ja B:n henkilöstömäärät ja liikevaihdot ja taseet kokonaisuudessaan. Kiitos hyvästä perusteellisesta vastauksesta. Tämä selkensi ainakin minulle tätä asiaa. Kiitos. Seuraavana kysymyksenä meille on tullut, mikäli toimijalla on Suomessa tytäryhtiö, jolla ei ole omaa IT- tai OT-infraa, vaan se hoidetaan toisesta EU-maasta. Mitkä kyberturvallisuuslain velvoitteet koskevat Suomen tytäryhtiötä? No, tämä on helppo. Eli jos toimija kuuluu lain soveltamisalaan, niin laissa mainitut raportointivelvoitteet koskevat tätä toimijaa. Kiitos. Lyhyt ja ytimekäs, selkeä vastaus. No hei, mulla olisi tässä sulle vielä yksi kysymys. Eli mitkä roolit ja mitkä tehtävät kliinisissä lääketutkimuksissa kuuluvat lain piiriin? Erityisesti myös tilanteessa, jossa konsernin paikallisilla yhtiöillä voi olla suoritettavana yksittäisiä hallinnollisempia toimenpiteitä tutkimuksiin liittyen. Kiitos. Tämä on varmasti myös ajankohtainen ja montaa toimijaa koskeva kysymys. Ja vastauksena tähän, mikäli toimija kuuluu kyberturvallisuuslain piiriin talouslukujen, henkilöstömäärän ja toimialansa puolesta, toimintoja ei ole eritelty, vaan lain edellyttämät velvollisuudet koskevat koko toimijaa.
Epäselvissä tilanteissa voi tosiaan olla yhteydessä meihin Fimeaan, jos haluaa antaa lisätietoja omasta tilanteestaan. Kiitos. Kiitos. Tässä käsittelimme ennakkokysymykset ja ohjelma jatkuu kello 14:10. Tervetuloa takaisin kahvitauolta. Ja seuraavana ohjelmassa on esitys toimijoiden velvoitteista ja poikkeama-ilmoituksista. Minä olen Noora Allonen ja toimin ylitarkastajana lääkinnällisten laitteiden markkinavalvonnasta. Muistutuksena vielä tähän alkuun, eli hyvin aikaa vielä esittää kysymyksiä ja laittakaa niitä toki chatin kautta ja vastaamme sitten mahdollisuuksien mukaan webinaarin loppuvaiheessa esitettyihin kysymyksiin. Tässä esityksessä listattuna keskeiset velvoitteet toimijoille. Keskeiset velvoitteet voidaan ylätasolla jakaa 3 eri osa-alueeseen, joista ensimmäisenä tässä jo mainittukin ilmoittautuminen valvovan viranomaisen NIS2 toimijaluetteloon. Toisena kohtana keskeisistä velvoitteista lain piiriin kuuluville toimijoille on kyberturvapoikkeamista raportointivelvoitteet. Kolmantena ja ehkäpä isoimpana velvoitteena on riskienhallintavelvoitteet. Käydään hieman läpi kaikkia näitä yksityiskohtaisemmin. Aloitetaan ilmoittautumisvelvollisuudesta valvovan viranomaisen toimijaluetteloon. Kyberturvallisuuslain pykälä 41 velvoittaa ilmoittautumaan toimijaluetteloon ja tähän Fimean osalta on mahdollisuus sähköisen asioimisen kautta, johon ohjeet löytyvät Fimean kotisivuilta. Jokainen valvova viranomainen ylläpitää toimijaluetteloa oman valvontatoimialansa osalta. Mikäli on vielä epäselvyyttä, kuuluuko kyberturvallisuuslain toimijaksi, Fimea on julkaissut sivuillaan myös kyberturvallisuuslain arviointityökalun, joka auttaa tässä arvioinnissa. Arviointityökalu auttaa myös arvioimaan, onko keskeinen vai tärkeä toimija lain tarkoittamalla tavalla. Kun ilmoittautumisen tekee, on hyvä varautua ilmoittamaan ainakin seuraavat listatut asiat. Eli toki nimi ja ajantasaiset yhteystiedot, mutta lisäksi myös toimijan julkiset IP-osoitealueet. Tämä ilmoittaminen mahdollistaa ennakoivan haavoittuvuuksien ja kyberuhkien määrittämisen. Näistä havainnoista voidaan myös ilmoittaa organisaatiolle, mikä osaltaan parantaa asianomaisten tahojen mahdollisuuksia suojautua haavoittuvuuksien hyväksikäytöltä ja kyberuhilta. Eli tässä on myös jokaiselle toimijalle hyvää turvaa sen oman kyberturvallisen ympäristönsä toteuttamiselle. Lisäksi ilmoittautumisvaiheessa pitäisi olla tieto liitteessä 1 ja 2 tarkoitetusta toimialasta sekä siitä, onko keskeinen vai tärkeä toimija. Mikäli toimii myös muissa Euroopan unionin jäsenvaltioissa, joissa tarjoaa NIS2-direktiivin soveltamisalaan kuuluvia palveluita, tulisi nämä maat luetteloida ilmoitusvaiheessa. Toimijaluettelossa on mahdollista osallistua myös pykälän 23 tarkoittamaan kyberturvatietojen vapaaehtoiseen jakamisjärjestelyyn, ja tähän halukkuutensa voi ilmoittaa ilmoittautumalla luetteloon. Seuraavaksi käsitellään tarkemmin kyberturvapoikkeamien raportointia.
Kyberturvapoikkeamien raportointi on yksi lain keskeisimmistä vaatimuksista toimijoille, ja siitä on tarkemmin mainittu pykälässä 11. Keskeiset ja tärkeät toimijat ovat yhtä lailla velvollisia ilmoittamaan merkittävistä poikkeamista omalle valvovalle viranomaiselleen. Tällä raportoinnilla halutaan saavuttaa lain tarkoittama yhtenäisyys kyberturvan valvonnalle sekä kokonaiskuva kybertilanteesta EU-alueella. Jotta tämä kokonaisvaltaisen tilannearvion saavuttaminen on mahdollista, on tärkeää saada kattavat tiedot jokaisesta merkittävästä poikkeamasta. Kyberturvapoikkeaman raportointi ja merkittävän poikkeaman määritelmä on laissa määritelty vakavana palvelujen toimintahäiriönä, huomattavana taloudellisella tappiona tai mahdollisilla muilla laajemmilla vaikutuksilla, joita kyberturvapoikkeama saattaa aiheuttaa. Poikkeamien ilmoittaminen perustuu kolmiportaiseen malliin, jossa ensi-ilmoitus tulisi tehdä 24 tunnin kuluessa poikkeaman havaitsemisesta. Kyberuhat ovat, kuten tiedetään, erittäin aikakriittisiä, ja tästä syystä laki velvoittaa myös ensi-ilmoituksen nopeaan raportointiin. Seuraavana kolmiportaisessa mallissa on jatkoilmoitus, joka tulisi tehdä 72 tunnin kohdalla viimeistään. Ja lopuksi myös loppuraportti. Loppuraportin toimittamisessa on hieman enemmän liukumaa johtuen, jos poikkeama on esimerkiksi pitkäkestoinen ja sen käsittelyn päättymisestä on kulunut kuukausi ja siinä vaiheessa sitten loppuraportti tulisi toimittaa valvovalle viranomaiselle. Haluamme myös korostaa, että vapaaehtoinen poikkeamailmoitus on myös mahdollinen. Jos ei ole aivan varma, onko kyberpoikkeama merkittävä poikkeama, niin on mahdollista saman portaalin kautta tehdä myös vapaaehtoinen poikkeamailmoitus. Valvova viranomainen saattaa kysyä tarkentavia kysymyksiä näiden raporttien saavuttua, jotta mahdolliset haittavaikutukset voidaan minimoida. Käytännössä kyberturvapoikkeamat raportoidaan Traficomin NIS2-ilmoitussovelluksessa, joka on myös sähköinen asiointikanava. Ja kaikki ilmoitukset toimitetaan tiedoksi myös Kyberturvakeskuksen CSIRT-yksikölle, Computer Security and Incident Reporting-tiimille, joka voi myös antaa toimijan pyynnöstä teknistä apua poikkeaman selvittämisessä. Tämä tukee myös osaltaan toimijoiden kyberturvallisuutta, vaikka vastuu itse kyberturvauhkien hallinnasta ja riskien hallinnasta on toimijalla, niin poikkeaman sattuessa myös tekninen ulkopuolinen tuki on mahdollista. Poikkeamaa tehtäessä on hyvä valmistautua kirjaamaan seuraavat asiat. Lyhyt kuvaus poikkeamasta ja sen arvioidut vaikutukset. Aikajana, milloin havainto on tehty ja mikäli korjaustoimia on jo pystytty aloittamaan. Jos voidaan ensi-ilmoituksen kohdalla arvioida vaikutusta palveluihin ja käyttäjiin, niin se on toki hyvä asia ja antaa kattavammin lisätietoa tapahtuneesta. Myös toteutettuja toimenpiteitä sekä suunniteltuja jatkotoimia voidaan kuvata ylätasolla ja antaa tietoa valvovalle viranomaiselle. Yhteystiedot sekä, mikäli haluaa, teknistä tukea CSIRT-yksiköltä, niin tämä voidaan ilmoittaa saman sovelluksen kautta. Tämä on toki varmasti itsestään selvää, mutta korostuksena vielä, että kaikki ilmoitukset käsitellään luottamuksellisesti. Tässä vielä kuva, miltä raportointikanava näyttää. Ja lomake on pyritty pitämään
helposti lähestyttävänä ja yksinkertaisena, jotta se on nopea ja kaikkien kannalta helppokäyttöinen. Toimialaa valitessaan ilmoitus lähtee automaattisesti oikealle valvovalle viranomaiselle. Eli tässä vaiheessa toimijan ei tarvitse tietää, kuka omavalvova viranomainen on, vaan järjestelmä toimittaa ilmoituksen automaattisesti oikealle valvovalle viranomaiselle. Tähän esityksen loppuun käydään vielä läpi riskienhallintavelvoitteita kyberturvallisuuslain tarkoittamalla tavalla. Laki määrittelee kyberturvallisuutta koskevien riskienhallinnan periaatteet ja vähimmäistoimet, jotka ovat yhtenäisiä kaikille sen piirissä oleville toimijoille. Jokaisen organisaation on sovellettava velvoitteita oman toiminnan laajuuden, riskien ja ajantasaisten torjuntakeinojen mukaisesti. Laki edellyttää myös selkeästi, että riskienhallinta on dokumentoitu. Dokumentaation lisäksi käytössä tulee olla ajantasainen riskienhallinnan toimintamalli. Riskienhallintavelvoitteet on tarkemmin mainittuna kyberturvallisuuslain pykälissä 8-10 ja laki velvoittaa toteuttamaan systemaattista riskienhallintaa ja luomaan johtamismallin kyberturvallisuudelle. Tällä halutaan saavuttaa reaktiivinen ja mahdollisesti skaalautuva kyberturvallisuuden tehokas valvonta. Pykälässä 9 luetellaan vähimmäisvaatimukset näille hallintatoimenpiteille, jotka saattavat olla teknisiä, operatiivisia ja organisatorisia, kaikkien riskien huomioimiseksi ja hallitsemiseksi. Riskienhallinnan tavoitteena on luonnollisesti haitallisten vaikutusten mahdollinen estäminen tai ainakin minimointi. Organisatorisista suunnitelmista henkilöstön koulutus, vastuunjako ja sisäiset auditoinnit ovat tärkeässä roolissa. Kyberturvallisuuslaki korostaa myös johdon vastuuta, josta on tarkemmin mainittuna pykälässä 10. Riskienhallinnan toimintamallin mukaiset toimenpiteet vaativat usein rahoitusta sekä vastuiden jakamista, jolloin johdon sitoutuminen ja resurssit tulee olla kunnossa. Yhteenvetona riskienhallinnan velvoitteista voidaan todeta, että lainsäädäntö määrittää minimitason, joka koskee toimialasta riippumatta. Sääntely on skaalautuvaa, kuten Traficomin materiaalista käy ilmi, ja riskienhallintatoimia on mitoitettava organisaation koon, riskialttiuden ja toiminnan substanssin luonteen mukaisesti. Toki huomioiden myös kustannus- ja tekniset mahdollisuudet. Yhteenvetona toimijoiden on täytettävä samat perusvelvollisuudet kyberturvallisuuden osalta. Dokumentaation ja suunnittelun lisäksi nämä riskienhallintatoimet on toki implementoitava ja jalkautettava organisaation käytännössä. Kyberturvallisuudesta voidaankin sanoa, että se on yhtä vahva kuin organisaation tai toimitusketjun heikoin lenkki. Kyberturvallisuuden riskienhallinta ei ole vain yksittäinen toimenpide, vaan prosessitason muutos organisaatiossa. Koska kyseessä on niin sanottu yleislaki kyberturvallisuuden osalta, tässä lyhyenä vertailuna riskienhallinnan toimintamalli kyberturvallisuuslain sekä MD-asetuksen osalta. Fimea valvoo sekä valmistajia laitekohtaisen riskienhallinnan osalta ja kyberturvallisuuslain puitteissa organisaatiotason kyberturvamallia ja toimitusketjuja. Kyberturvallisuuslaki tuokin substanssilainsäädännön lisäksi organisaation vaatimuksia kyberturvan hallintaan.
Kiitos omasta puolestani ja seuraavana vuorossa keskeisten toimijoiden käytännön valvontaa, josta teille tulee kertomaan ylitarkastaja Antti-Ville Piirainen. Kiitos. Terve munkin puolesta. Nimeni on Piiraisen Antti-Ville ja kerron teille seuraavaksi keskeisten toimijoiden käytännön valvonnasta. Toimin Fimeassa ylitarkastajana ja vastaan kyberturvallisuusvelvoitteiden käytäntöönpanosta terveyssektorin osalta. Tässä on vähän vielä avattuna sitä, että mitä Fimea valvoo kyberturvallisuuslakiin liittyen. Tosiaan Fimea valvoo 2 sektoria, eli terveys- ja valmistussektoria. Ja terveyssektorille kuuluu lääke- ja lääkeainetehtaat, veripalvelulaitokset, apteekit, lääkkeiden tutkimusta ja kehitystä harjoittavat organisaatiot. Sen lisäksi Fimea valvoo valmistussektoria, ja tähän valmistussektoriin kuuluu lääkinnällisten laitteiden ja in vitro-diagnostiikkalaitteiden valmistajat. Nämä sektorit eroavat siten, että terveyssektorilla toimija voi olla keskeinen tai tärkeä riippuen sen toimijan koosta, eli suuret yritykset on keskeisiä ja keskisuuret yritykset on tärkeitä. Valmistussektorilla sekä suuret että keskisuuret yritykset ovat maksimissaan tärkeitä. Suuren toimijan määritelmä menee niin, että yrityksellä on palveluksessaan vähintään 250 työntekijää tai vuosiliikevaihto ylittää 50 miljoonaa euroa ja taseen loppusumma ylittää 43 miljoonaa euroa. Keskisuuren toimijan määritelmä menee niin, että yrityksen työntekijämäärä on 50-249 tai vuosiliikevaihto ja taseen loppusumma ylittää 10 miljoonaa euroa. Fimea tekee myös muuta kuin keskeisten toimijoiden valvontaa. Eli laki sanoo niin, että keskeisten toimijoiden lisäksi Fimea voi valvoa näitä tärkeitä toimijoita, ja me voidaan kohdistaa näihin tärkeisiin toimijoihin valvontaa silloin, kun meillä on perusteltu syy epäillä, että toimija ei ole noudattanut kyberturvallisuuslakia, sen nojalla annettuja määräyksiä tai NIS2-direktiivin nojalla annettuja säädöksiä. Perustellulla syyllä tarkoitetaan Fimean tietoon tulevaa näyttöä, viitteitä tai tietoja, joiden mukaan toimija ei väitetysti noudattaisi sille laissa määriteltyjä velvoitteita. Ja tällaista näyttöä ja viitteitä tai tietoja voivat olla esimerkiksi muiden viranomaisten, toimijoiden, kansalaisten, tiedotusvälineiden tai muiden lähteiden toimittamat materiaalit tai julkisesti saatavilla olevat tiedot tai Fimealle tehty ilmianto. Perusteltu syy on myös silloin käsillä, jos toimija on tehnyt kyberturvallisuuspoikkeaman, joka on tarpeeksi merkittävä. Ja näistä tosiaan löytyy paljon hyvää lisätietoa hallituksen esityksestä 57/2024. Lyhyesti tästä toimijan keskeisyydestä ja toiminnan laajuudesta. Eli mikäli toimija on joltain osin keskeinen, niin koko toimijan toimintaa pidetään kyberturvallisuuslain velvoitteisiin liittyen keskeisenä. Ja kyberturvallisuuslain velvoitteet koskevat koko sen toimijan toimintaa ja tarkastuksilla tarkastellaan sitä kokonaisuutta, eikä vain tiettyä osaa siitä toimijan toiminnasta. Esimerkiksi jos toimijalla on sekä lääketehdaslupa että lääketukkukauppalupa, niin kyberturvallisuuteen liittyen tarkastellaan koko yrityksen toimintaa. Tästä myös löytyy lisätietoja hallituksen esityksestä. Noora kertoikin teille tuossa äskeisessä hyvin näitä keskeisiä velvoitteita liittyen kyberturvallisuuslakiin. Ja siellä on luku 2, riskien hallinta ja poikkeamista ilmoittaminen.
No, tässä omassa esityksessä keskityn tähän 9 pykälään, eli mitkä on ne käytännön toimenpiteet, mitä me tullaan Fimeana tarkastamaan toimijoilta, kun me tullaan tarkastukselle. Siellä 9 pykälässähän kerrotaan näistä toimenpiteistä, jotka liittyy kyberturvallisuuden riskien hallintaan. Ja tosiaan siellä toimintamallissa ja siihen perustuvissa hallintotoimenpiteissä on otettava huomioon ja ylläpidettävä ainakin nämä 12 seuraavaa kohtaa. Eli siellä on tämä riskienhallinnan toimintaperiaatteet ja hallintotoimenpiteiden vaikuttavuuden arviointi. Siellä on viestintäverkkojen ja tietojärjestelmien turvallisuutta koskevat toimintaperiaatteet, viestintäverkkojen ja tietojärjestelmien hankinnan, kehittämisen ja ylläpidon turvallisuus sekä tarvittavat menettelyt haavoittuvuuksien käsittelemiseksi ja julkistamiseksi. 4. kohta on toimitusketjun välittömien toimittajien, tuotteiden ja palveluntarjoajien palveluiden yleinen laatu ja häiriönsietokyky. Lista jatkuu. 5. kohta ottaa kantaa omaisuuden hallintaan. 6. kohta liittyy henkilöstöturvallisuuteen ja kyberturvallisuuskoulutukseen. 7. kohta on pääsyn hallintaa ja todentamisen menettelyitä. 8. kohta ottaa salausmenetelmien käyttämistä koskeviin toimintaperiaatteisiin kantaa. 9. kohta liittyy näihin poikkeamiin, joista Noora kertoikin teille äsken. 10. kohta on varmuuskopiointia, palautumissuunnittelua, kriisinhallintaa ja muuta jatkuvuuden hallintaa. Kohta 11 liittyy tähän perustason tietoturvakäytänteisiin. Ja se käydään vielä tässä tarkemmin läpi, koska se on se ehdoton minimitaso, jonka valvova viranomainen tulee vaatimaan, että sen täytyy olla kaikilla toimijoilla kunnossa, riippumatta toimijan koosta. Ja sitten on vielä 12 kohta, liittyy tähän fyysisen ympäristön turvallisuuteen sekä välttämättömien resurssien varmistamiseen. Ollaan tehty tässä syksyn mittaan Fimean toimesta keskusteluita toimijoiden kanssa. Ja tässä on muutamia asioita, mitkä on haluttu nostaa sieltä. Eli kaikkia kyberturvallisuuslain velvoittavia toimijoita, keskeisiä toimijoita, valvotaan samalla tavalla terveyssektorilla. Toimijoiden kanssa on tosiaan käyty keskusteluita näiden rutiinitarkastusten yhteydessä, ja se keskustelun pituus on vaihdellut noin 1,5 tunnista 4 tuntiin, riippuen vähän toimijasta ja siitä, onko se sisältänyt tämmöisen tilakierroksen se tai keskustelu vai ei. Neuvontaa on saatavilla myös kaikille muille toimijoille. Vuoden 2026 alussa alkaa nämä varsinaiset tarkastukset, ja tarkastuksen yksityiskohdat selviää aina sitä tarkastusilmoituksesta. Lähtökohtaisesti agenda näillä tarkastuksilla on sama kuin muillakin Fimean tarkastuksilla, eli se alkaa alkukeskustelulla, sitten on itse se tarkastus ja se päättyy tähän loppupalaveriin. Tähän on nostanut muutamia asioita, jotka on siellä laissa ja joihin kannattaa tietyllä tavalla varautua, kun Fimea tulee tarkastamaan. Eli toimijoiden on tarkastusta varten päästettävä Fimea tarkastuksen edellyttämässä laajuudessa tarkastuksen kohteena olevaan viestintäverkkoon tai tietojärjestelmään. Ja Fimea voi käyttää apuna arviointilaitosta tai ulkopuolista tietotekniikan ammattilaista, kun Fimea tulee tarkastamaan kyberturvallisuuslain velvoitteita. Mikäli tarkastuksella havaitaan suuria poikkeamia, niin Fimea voi velvoittaa toimijaa teettämään kyberturvallisuuden riskienhallintaan kohdistuvan auditoinnin. Ja sitten tämän auditoinnin tulosten perusteella toimijan täytyy suorittaa kohtuulliset ja oikeasuhtaiset toimenpiteet kyberturvallisuutta koskevan riskienhallinnan kehittämiseksi. Keskeisiä toimijoita
miten se valvonta eroaa tärkeiden toimijoiden valvonnasta, niin on myös tämä, että Fimea voi kieltää määräajaksi henkilöä toimimasta yrityksen johdossa, jos tämä on toistuvasti ja vakavasti rikkonut 10 pykälässä säädettyjä velvollisuuksia. Tässä käydään läpi näitä perustason tietoturvakäytäntöjä, jotka löytyy tosiaan sieltä Traficomin ohjeistuksesta luvusta 11. Ja tähän mä oon koonnut muutamia tämmöisiä kysymyksiä, minkä tyyppisiä kysymyksiä me tullaan kysymään toimijoilta, kun me tullaan tarkastamaan näitä asioita. Eli ensimmäinen kohta ottaa näihin perustason tietoturvakäytäntöjen ohjeistamiseen kantaa. Ja se kysymys voisi olla esimerkiksi, että miten toimija varmistaa, että uudet työntekijät ja toimittajat perehdytetään näihin ohjeisiin. Tämän omaisuuden hallintaan liittyen, niin Fimea voisi kysyä, että kuinka usein tämä kriittisyysarvio päivitetään ja miten ne muutostarpeet siihen kriittisyysarvioon syntyy. Miten toimija on suojannut viestintäverkkonsa ja tietojärjestelmänsä. Esimerkkikysymys siitä voisi olla, että mitkä on keskeisiä suojausmekanismeja ja miten niiden tehokkuutta valvotaan. Sitten neloskohta ottaa kantaa segmentointiin, eli näiden viestintäverkkojen eriyttämiseen. Miten toimija valvoo segmentointisääntöjen toteutumista ja näitä poikkeamia, mitä sieltä tulee. Ja 5. esimerkki liittyy viestintäverkkojen ja tietojärjestelmien suojaamiseen haitallisia ja luvattomia ohjelmistoja vastaan. Että miten toimija varmistaa suojauksen kattavuuden päätelaitteissa, palvelimissa ja pilvipalveluissa. Tämän tyyppisiä kysymyksiä varmaan tullaan kysymään tarkastuksilla jatkossa. Ja tässä on vielä nämä muut luvun 11 kohdat, mitkä on tosiaan aivan se minimi, mitkä täytyy olla kunnossa kaikilla toimijoilla. Eli siellä on tämä tunnistautuminen, sitten pääkäyttäjätunnusten ja korotettujen oikeuksien erottaminen, luottamuksellisen tiedon käsittely, järjestelmien päivitykset ja varsinkin nämä kriittiset päivitykset asennetaan viivytyksettä. Toimijan täytyy olla huolehtinut siitä, että sen palvelut ja laitteet on turvallisesti konfiguroitu ja se, että palvelut ja tietoomaisuus on varmuuskopioitu. Ja myös siihen, että miten sitä toimintaa voidaan ylläpitää vakavissa poikkeamissa. Ja viimeinen kohta on tämä toimintojen tapahtumankirjauslogi. Sen lisäksi, että käydään ainakin nämä luvun 11 perustason tietoturvakäytännöt läpi, niin me tullaan katsomaan myös sitä tilaturvallisuutta ja tämän resurssin jatkuvuuden varmistamista. Eli siellä on käytännössä 3 osa-aluetta. Siellä on tilaturvallisuus ja fyysinen pääsyvalvonta. Sitten miten toimija suojautuu fyysisiä ja ympäristön aiheuttamia uhkia vastaan. Ja viimeisenä on tämä välttämättömien resurssien jatkuvuuden varmistaminen. Tähän lopuksi vielä muistutuksena teille tästä webinaarin toisesta osuudesta. Samat asiat, mitkä tuossa tuli ensimmäisellä osuudella. Eli nämä on tärkeää muistaa, nämä asiat ainakin. Eli tosiaan kyberturvallisuuslaki astui voimaan keväällä. Kyberturvallisuuslaista ja tiedonhallintalaista kannattaa tarkistaa, onko näiden velvoitteiden piirissä. Fimealta voi aina kysyä neuvoa nis2-ser@fimea.fi. Jos olette näiden velvoitteiden piirissä, eli olette tärkeä tai keskeinen toimija, niin sitten ilmoittautukaa tuonne Fimean ylläpitämään toimijaluetteloon. Sen lisäksi toimijan täytyy toteuttaa riskienhallinnan toimintamalli, ja siinä erinomaisena apuna on Traficomin suositus kyberturvallisuuden riskienhallinnan toimenpiteistä, mitä tuossa avattiinkin teille jo vähän. Ja se arviointityökalu
niin siihen me suositellaan, että käyttäkää sitä kybermittaria, jos ei teillä tällä hetkellä ole mitään muuta käytössä. Se on erinomainen työkalu ja se on ilmainen. Sitten tutustukaa vielä näiden merkittävän poikkeaman ilmoittamisen menettelyihin. Ja siihenkin ilmoittaminen tosiaan onnistuu NIS2 poikkeama-ilmoitussovellutuksella. Ja EU:n NIS2-direktiivi on myös hyvä paketti lukea, ja hallituksen esitys 57/2024, se täydentää hyvin tätä kyberturvallisuuslakia ja selittää sitä. Kiitoksia tästä osuudesta. Seuraavaksi me käymme Nooran kanssa näitä webinaarin aikana tulleita kysymyksiä läpi. Ja Noora saapuukin tänne mun kanssa vastailemaan näihin kysymyksiin. Kiitos. Noin, me ollaan saatu hyvin kysymyksiä webinaarin aikana. Ja mulla olisi, Noora, sulle ensimmäinen kysymys. Hyvä. Eli kysymys kuuluu näin. Voisitteko selventää esityksessä esimerkkinä näkyneiden piilolinssien yksilölliseen käytön valmistusta? Piilolinssit eivät kuitenkaan yleensä taida olla niin sanottu yksilölliseen käyttöön valmistettavia lääkinnällisiä laitteita. Osa silmälaseista kyllä. Kiitos huomiosta. Erittäin hyvä huomio. Tässä sattumoisin Fimea järjestääkin ensi viikon maanantaina erillisen webinaarin yksilölliseen käyttöön valmistetuista lääkinnällisistä laitteista. Ja suosittelemme tulemaan mukaan kuulolle tähän webinaariin. Lisätietoa tästä tapahtumasta löytyy Fimean verkkosivuilta. No, seuraavana kysymyksenä Antti Ville. Miten lain vaatimuksiin kannattaa varautua käytännössä? Kiitos kysymyksestä. Toimija voi varautua vaatimuksiin käytännössä muun muassa seuraavin keinoin. Tee riskianalyysi ja päivitä tietoturvapolitiikat. Ota käyttöön monivaiheinen tunnistautuminen ja toimitusketjun hallinta. Harjoittele poikkeamien hallintaa ja raportointia. Hei, mulla olisi seuraava kysymys liittyy tällaiseen yrityksen luokitteluun. Eli jos yritys luokitellaan pieneksi yritykseksi ja sen myötä kyberturvallisuuslain soveltamisalan ulkopuolella, mutta yrityksen koko ja tai liikevaihto tai tase on lähellä keskisuuren yrityksen luokittelun kriteereitä. Alkaako NIS2/kyberturvallisuuslaki koskea heitä heti ensimmäisenä päivänä, kun tämä raja ylittyy? Vai täytyykö kriteerien olla täytettynä tietyn ajan tullakseen luokitelluksi soveltamisalaan kuuluvaksi? Erittäin hyvä kysymys, ja näihin koko kriteereihin löytyy muun muassa lisätietoa ja tulkintaa komission suosituksesta. Ja komission suosituksen perusteella ylitystä tai alitusta tarkastellaan 2 peräkkäisen tilivuoden perusteella. Samalla muistutamme, että kannattaa seurata komission suosituksia, koska siellä on tärkeää tietoa säädöksen olennaisesta tulkinnasta. Komission suositus 2003/361/EY mikroyritysten sekä pienten ja keskisuurten yritysten määritelmästä. Seuraavana kysymyksenä olemme saaneet kysymyksen, kuuluuko lääketukkukauppa lain piiriin, jos se jakelee myös elintarvikkeita, ravintolisiä tai kemikaaleja eri viranomaisten valvonnassa? Entä jos lääketukulla on myös lääketehdaslupa? Hyvä kysymys. Eli lääketukkukaupalla voi olla lääketehdaslupa maahantuontiin näistä kolmansista maista tai lääkkeiden valmistukseen, ja mikäli muut kriteerit täyttyvät, niin toimija kuuluu Fimean valvontaan kyberturvallisuuslain velvoitteisiin liittyen. Tässä webinaarissa käsitellään Fimean valvontaan liittyviä toimijoita ja toimialoja, ja jos lääketukkukauppa harjoittaa toimintaa jollain muullakin sektorilla, niin on myös mahdollista, että jokin muukin viranomainen valvoo heitä. Mites kellä kaikilla organisaatioissa tulee olla kyberturvallisuusosaamista ja millaista sen tulee olla? No, tähän varmaankin lyhyt ja ytimekäs vastaus, eli kaikilla henkilöillä tulisi olla kyberturvallisuusosaamista ja saada mahdollisuus koulutukseen oman työtehtävänsä mukaisesti.
Seuraavana kysymyksenä mennään apteekkipuolelle. Eli mitkä ovat apteekkien keskeiset kyberturvavelvollisuudet Fimean suuntaan ja Fimean näkökulmasta? Eli tosiaan apteekeilla, mitä tuossa esityksessäkin on tullut, niin apteekit kuuluvat tähän terveyssektorille ja apteekeilla on samat velvollisuudet kuin muillakin toimijoilla kyberturvallisuuslainsäädännössä. Mutta sen lisäksi apteekkien tulee huomioida asiakastietolain mukaiset ilmoitukset ja velvoitteet. Onko tai tuleeko kybermittarista olemaan arviointimittaristo myös ruotsiksi ja englanniksi? Kyllä, tämä on hyvä kysymys ja tällä hetkellä kybermittarityökalusta voi valita summarin välilehdeltä ruotsin ja englannin kielen. No, seuraavana kysymyksenä olemme saaneet, miten lasketaan liikevaihto ja taseen loppusumma? Onko tämä todella ja vai tai? Joo, eli tosiaan toimija kuuluu lain velvoitteiden piiriin, mikäli toimijan henkilöstömäärä on vähintään 50 henkilöä tai sen tase että liikevaihto ylittää 10 miljoonaa euroa tai on yhtä suuri tai ylittää 10 miljoonaa euroa. Hyvä. Kiitos Antti Ville. Kiitos. Tässä oli kaikki kysymykset, joita käsitellään tässä webinaarissa ja kaikkiin kysymyksiin tullaan vastaamaan Fimean verkkosivuilla usein kysytyt kysymykset -osiossa. Seuraavaksi me päästetään lavalle vielä Susanna pitämään tilaisuuden loppupuheenvuoro. Kiitos. Kiitos. Kiitos kaikille osallistumista tähän webinaari-iltapäivään. Meillä on ollut paljon kuulijoita linjalla ja toivon, että saitte niitä tietoja ja ohjausta, mitä odotitte tältä webinaarilta. Vielä muistutus, että tosiaan vastaukset kysymyksiin löytyy Fimean verkkosivuilta, samoin kuin tämä webinaarin esitysmateriaali tullaan julkaisemaan PDF-nä Fimean verkkosivuilla. Ja tallenteet tulee löytymään Fimean YouTube-kanavalta. Ja ihan lopuksi muistutus, että Nisser-sähköpostiosoitteeseen voi laittaa myös lisää kysymyksiä ja sinne voi antaa palautetta tästä meidän webinaarista. Kiitos paljon kaikille ja oikein mukavaa iltaa ja iltapäivää. Moi moi!